Kerro lyhyesti, kuka olet. Mä oon Katja Ronkainen, mä oon Napapiiri Residumin viestintäpäällikkö. Napapiiri Residum on Pellon, Ranuan ja Rovaniemen kuntien omistama osakeyhtiö ja me hoidetaan kunnille kuuluvia jätehuollon palvelutehtäviä. Millainen polku johti sinut tälle alalle näihin tehtäviin? No, Napapiiri Residumhan on kuntien omistama jätehuoltoyhtiö. Me hoidetaan kunnille kuuluvia jätehuollon palvelutehtäviä. Ja se, miten minä päädyin tänne töihin, niin valmistuin tuossa viime jouluna hallintotieteiden maisteriksi. Alun perin lukion jälkeen hain taiteiden kandidaatin tutkintoon, pääsin, opiskelin vaatetussuunnittelua kandiksi asti, mutta hoksasin sitten, että mulla on tämmöisiä monenlaisia vahvuuksia ja kiinnostuin hallintotieteistä ja siitä sitten jatkoin hallintotieteiden maisterin tutkintoon ja sieltä valmistuin. Hallintotieteiden opintojen aikana kävin harjoittelussa. Mä vähän silloin mietin, että mulla on tätä taidetaustaa, lisäksi on hallintotieteiden osaamista, että mikä musta tulee isona. Ja menin sitten viestinnän harjoitteluun ja siinä mä hoksasin, että ahaa, nämä mun taidot sopiikin aika hyvin tänne. Mulla on tätä visuaalista osaamista, mutta myös kirjallista osaamista ja lisäksi on johtamistaitoja, projektihallintataitoja. Ja sitten kun valmistuin, hain töitä, pääsin tänne Napapiiri Residumille. Lukiossa olin tosi paljon kiinnostunut monenlaista asioista. Mä kirjoitin tosi monta reaaliainetta, muun muassa biologian ja maantiedon. Ja lukiopohjalta oli tullut tämmöinen tosi hyvä yleistuntemus oikeastaan niin kuin maantiedosta ja biologiasta, yhteiskuntaopista. Ja se on ollut kyllä ehdottomasti etu sitten tässä, kun on opiskellut tämmöisiä yhteiskunnallisia aiheita, mutta nyt varsinkin kun on töissä tällä alalla, niin ne on ollut kyllä tarpeen ne tiedot. Millaisia taitoja ja osaamista ammatissa tarvitaan? No joo, olen siis viestintäpäällikkönä töissä Residumilla ja viestinnässähän yleensä tarvitaan aika paljon semmoisia analyyttisiä taitoja, kykyä tuottaa tietoa ja nykypäivänä yhä tärkeämpää on kyky tuottaa tämmöisiä visuaalisia sisältöjä, esimerkiksi videoita, kuvia ja semmoisia sisältöjä, joista ihmiset nopeasti ymmärtäisi ja helposti ymmärtäisi tämmöisiä kompleksisiakin teemoja. Ja tämmöiset taidot on tärkeitä, mutta lisäksi, koska nykyyhteiskunta muuttuu niin kiihtyvällä tahdilla aina ja esimerkiksi vaikka sosiaalisen median ja muun median kuluttaminenkin muuttuu, niin tässä tehtävässä on tärkeää, että on halu pysyä ajan tasalla aiheista ja halu koko ajan kehittää oikeastaan sitä omaa toimintaa. Mitkä asiat innostavat sinua työssäsi ja mitkä asiat eivät ole niin innostavia? No, minua innostaa omassa työssä se, että mä pääsen tekemään luovaa sisältöä, pystyn kehittämään sitä toimintaa, pystyn kehittämään omia kykyjä, pystyn oikeastaan kun on päällikön roolissa, niin pystyn päättämään, että mihin suuntaan vaikka meidän viestintää viedään ja samalla myös kehittämään omaa osaamista, mutta myös organisaatiota yleisesti. Niin se on oikein inspiroivaa tekemistä. Ja no se, mikä ei ole ehkä niin mukavaa, niin monesti viestintä on tosi hektistä ja yllättäviä asioita tulee ja niihin pitää reagoida nopeasti, mutta samalla pitää olla aika tarkka, että sitten ei tule semmoisia lipsahduksia vaikka siellä kaiken viestinnän seassa sitten, jota tulee aika paljon. Eli pitää olla tällaista tarkkuutta ja huolellisuutta kuitenkin tuossa muuttuvassa ja nopeassa ympäristössä. Muut terveiset työelämään tähdäville lukiolaisille? No, lukiossa on monenlaisia kiinnostuksen kohteita, aika monella, kun välttämättä ei tiedetä, että mihin halutaan hakea. Mä itse lukiosta hain, mulla oli hakukohteena taiteiden tiedekuntaa, oli hallintotieteitä ja silloin oli oikeustiedettä, oli hyvin erilaisia paikkoja, mihin mä halusin. Ja mä en oikeastaan tiennyt, että mikä musta sitten tulee isona. Mutta sitten kun mä pääsin yliopistoon, mä siellä kokeilin eri aineita. Yliopistossa pystyy testaamaan vähän sitä omaa juttuakin tiedekuntien välillä aika kätevästi. Ja sitä kautta sitten se oma juttu lähti muodostumaan. Ja se, että mitä mä haluan tehdä isona.